No morjes, me ollaan siis Apokalyptika, selloyhtye Suomesta. Mun nimi on Perttu Kivilaakso. Ja mä oon Eikko Toppinen. Ja minä olen Paavo Letjönen. Meiltä on tosiaan nyt tulossa uusi levy Blaze Metallica Volume 2, jota ollaan ajatuksissa pidetty mielessä varmaan jo parinkymmenen vuoden ajan, koska oli niin paljon hienoja Metallican biisejä, mitä me ei oltu soitettu vielä tällä bändillä koskaan. Niin siitä on ainakin puhetta ollut, ja siellä on paljon semmosia teinipoikien fanisuosikkeja, mitä nyt saatiin vihdoin sitten tehdä sovituksia tähän näin. Niin me ollaan ihan sika innoissa, tämä on upeata aikaa, ja ei malteta odottaa, että pääsee lavalle soittamaan. Joo, ja tämä, niin kuin Perttu sanoi, että tämä on ollut pitkään, tämä Blaze Metallica 2 agendalla, mutta ehkä moni syitä, miksi se tehtiin nyt, miksi nyt tuntuu oikealta ajalta. Mehän ollaan aina tehty levyä vähän sen mukaan, että mikä tuntuu just nyt kaikista kiinnostavimmalta. Ja sen jälkeen me tehtiin 20-vuotias juhlakierto, missä soittiin pelkkää Metallicaa paluu ekaan levyyn. Se oli ehkä yksi indikaatio, joka johti Cell Zero-levy, mikä oli originaalimusiikkiä, täysin instrumentaalia. Ja tämä on ehkä sitten luontainen osa sitä jatkumoa. Ja ehkä varmaan sitten myös yksi vaikutus on sillä, että ollaan niin paljon tehty muuta, että joskus huvittavaa haluan nähdä jossain, että joku sanoo, että miksi taas Metallica, ja sitten, että miten niin taas, että edellinen Apokalyptika Metallica-levy tuli 28 vuotta sitten, eli siitä on tosi pitkä aika, kun me ollaan tosissaan soittu Metallicaa viimeksi. Ja tämä meille itselle tuntuu tietynlaiselta, että ympyrä sulkeutuu, mistä siis siitä koko bändin Apokalyptikan olemassaolo on lähtenyt niin kuin tietyllä tavalla Metallica-fanituksesta. Ja sen jälkeen me ollaan etsitty ja löydetty omat tiemme, mutta nyt palataan todella sinne juurille. Mutta miten sen niin kuin tuntuu, kun vuosikymmeniä tässä on jo puuhattu, on, että nyt me tehdään tavallaan kaikki se, mitä me rakastettiin jo teini-iästä, mutta vaan kypsemmin, paremmin ja kaiken sen kokemuksen mukana, mitä me ollaan sitten saatu näinä vuosina. Niin, ja jollakin tavalla tämä on myös niin kuin historiikki semmoiseen niin kuin metallimusiikkiin ja kunnianosoitus niin kuin Metallican niin kuin työlle, mitä ne on tehnyt niin kuin metallin eteen. Ja nämä on niin kuin ikonisia biisejä, jotka on vaikuttanut kaikkeen sen jälkeiseen metallimusaan. Ja siltä on niin kuin kunnioituksella tehty. No siis tämä Blaze Metallica Volume 2 poikkeaa monilta osin. Silloin ensimmäiset levyt, koska ensimmäiset levyt kun tehtiin, niin me oltiin klassisia sellistejä, jotka rakasti Metallicaa ja metallimusiikkia. Ja me soitettiin Metallican musiikkia niin kuin se on, mutta vaan niillä soittimilla, mitä me osataan soittaa, eli selloilla. Kun taas tällä kertaa me ehkä pureuduttiin, annettiin itsellemme vapaus pureutua niiden kappaleiden johonkin syvyyksiin sinne, löytää se identiteetti ja löytää tapa, miten me voitaisiin tuoda se kappaleen hienous ja upeus esille jollain uudella perspektiivillä kuin mitä Metallica originaaleissa on. Että oli hyvinkin erilainen prosessi tämä. On, ja sitten just nimenomaan toi, että kun me ollaan ponnistettu ensimmäisistä cover-albumeista kohti oman musiikin tekemistä, niin me ollaan löydetty Apokalyptikan identiteetti, joka todennäköisesti tässä albumissa on hyvin vahvasti kuultavissa se, että me soitetaan Metallican totta kai legendaarisia kappaleita, mutta niissä on todella voimakas Apojen oma identiteetti, joka sitten se taas voi olla hyvinkin värikästä. Me ollaan tehty niin monta erilaista projektia, mitä kautta on opittu käyttämään eri elementtejä, että se ei ole pelkästään pakosti tarvitse olla selloinen, että meillä on tässäkin levyllä käytettävissä valtava määrä kaikkia erillisiä eri aspekteja ja lähestymistapaa, koska sitten taas Apojen musiikki on kehittynyt vuosien varrella hyvin monisävyiseksi ja meillä on ikään kuin instrumentin antama mahdollisuus toteuttaa kaikenlaista. Että levylläkin löytyy lähes klassisesta kamarimusiikista isoihin leffaskoreihin ja elektronisempia biittejä ja kaikkea sieltä väliltä. Et siitä tuli aika kiehtova paketti. Sanotaan näin, että se olisi huolestuttavaa, jos me ei oltaisi 28 vuoden aikana opittu mitään. Että silloin kun me aloitettiin, niin me oltiin aika klasarinörttejä, vaikka metallimusiikin digattiin. Ja ei ollut myöskään sitä niin kuin osaamista, eikä tietoja, eikä traditioa, että kuinka selloja äänitetään ja miten sitä musaa tehdään niillä. Että siinä on niin kuin paljon tehty semmoista niin kuin pioneeriduunia näiden 10 studiolevyn
kanssa, että miten sellolla voi tehdä niin kuin semmoista hyvän kuulosta musiikkia. Että sinänsä kauhistuttaa kuunnella sitä meidän ekaa levyä, vaikkakin siinä on niin kuin magiaa kyllä ensimmäisessä, mutta on se niin kuin nykyperspektiivillä aika erikoisen kuulosta. Mutta kannattaa ehkä kuunnella niin kuin vuorotellen sitä ekaa ja tätä vikaa, että mitä on tapahtunut muutosta. Se, mikä voi sanoa, että mikä on hyvin samaa ensimmäisessä Blaze Metallica ja toisessa Blaze Metallica -levyssä, on se vimma ja into ja se miksikä sitä sanotaan, semmoinen niin kuin palo soittaa sitä musiikkia, rakkaus sitä musiikkia, Metallican musiikkia kohtaan. Se on se, mikä on eniten yhteistä. Muuten niillä levyillä ei ole hirveän paljon yhteistä. Kappaleiden valinta tälle levylle oli osittain helppo ja osittain huomattavankin vaikea prosessi, mutta siinä oli mahtavaa se, että esimerkiksi aloitettiin, kun päätettiin, että lähdetään tekemään tätä, niin kuuntelemalla koko Metallican tuotanto, mitä ikinä he ovat julkaisseet, ja mahdollisesti jopa pariin otteeseen koko back-katalogi, muistuttamaan mieleen, että mitä kaikkea hienoa siellä löytyy. Mutta siellä on totta kai pari sellaista itsestäänselvää kappaletta on ollut koko ajan mukana, esimerkiksi Black and the Right the Lightning, jotka kuuluu niin kuin ihan suosikkibiiseihin, mitä Apokalyptika ei ollut koskaan aiemmin tehnyt, niin semmoiset tavallaan löytyi hyvin pian. Mutta sitten muista kappaleista piti ruveta kuuntelemaan sitä, että mitä hienoja detaljeita me pystyttäisiin kääntämään semmoiseksi, että se toimisi nimenomaan Apokalyptikan musiikkina. Ja kaikki biisit, kaikki maailman kappaleet ei sisällä niin kuin niitä tiettyjä elementtejä, joista pystyy tekemään tarpeeksi kiinnostavia versioita, koska Metallica-tuotannossakin, jos ajatellaan, niin niillä on älytön määrä hienoja biisejä, joiden pointti on se, miten James laulaa tai millaisella kiimalla Lars soittaa. Mutta sitten kun otetaan ne aspektit pois ja ruvetaan soittamaan instrumentaalina sitä, niin siitä tulee omat haasteensa. Mutta silloin me ollaan etitty joku semmoinen tärkeä elementti, on se sitten just tunnettu riffi tai muu, jonka ympärille me ollaan pystytty luomaan ehkä sit sinfonisesti kiinnostavia aspekteja, jotta se instrumentaalinen versio siitä biisistä olisi tarpeeksi kiehtova ja kiinnostava. Joten mä luulen, että meillä oli varmaan 20-25 biisiä, joista oli sillä niin kuin raffidemot tehty, niin kuin lähestymiskokeilut, että saaks näistä aikaiseksi. Ja sitten lopulta nämä 9 biisiä, mitkä levylle päätyi, niin niissä oli nimenomaan noi aspektit täytty, että me saatiin niihin vahva apokalyptikan identiteetti. Joo, se oli just ihan, kun aloitettiin tekemään ensimmäisiä sovituksia, tutkia sitä materiaalia tähän, niin siinä on alku, mä muistan Paavo kyllä jossain vaiheessa, että onko tämä niin kiinnostava haaste tehdä Metallica-levy, mutta sitten se kääntyikin silleen, että on itse asiassa tosi kova haaste, että jos apokalyptika tekee Metallica cover-levy, siihen täytyy olla tosi hyvä syy. Ja silloin meillä täytyy itsellä ainakin olla sellainen olo, että se meidän versio tuo jollain tavalla sen alkuperäisen musiikin hienolla uudella tavalla kuultavaksi ihmisille. Ja niin kuin Perttu sanoi, niin se ei ollut helppo prosessi. Tosi paljon oli biisejä, jotka vaan niin kuin, vaikka kuinka paljon rakastettiin biisejä, ja ne on kuin hienoja ne alkuperäiset, niin sitten kun niitä työstiin, ne oli vaan sille, että mutta tästä apokalyptikan versiosta ei tuu. Tämä ei ole fantastinen. Tämä ei ole loistava, ja sitä kautta ne seuloutuu. Plus, että tietty, me ollaan levytetty jo iso osa Metallican isoimmista biiseistä, tunnetuimmista biiseistä aikaisemmin levyllä, ja ei haluttu yhtä biisiä lukuotta, mutta tehdä uudestaan mitään. Että joka hommaan piti löytää semmoinen, että okei, tämä on loistava idea. Ylipäätäänkin sovitusten tekeminen on vähän semmoinen, että sun pitää ikään kuin syödä se originaali biisi, ja sitten pitää sulatella se, ja se pitää tulla ulos jonain uutena. Se pitää kakkia ulos. Mutta se coveriversiot voi tehdä niin monella tapaa, että soitetaan vain eri soittimilla tai vähän eri tavalla joku kappale. Tai sitten voi lähestyä sillä lailla, että omistaa sen biisin ja tekee sit oman näköisen, mutta ilman, että se itse tarkoituksellisesti se alkuperäisen kappaleen se oleellinen joku sielu muuttuisi. Ja se myös, mikä yksi aspekti, mikä oli haastavaa, tehdä instrumentaalisovitukset. Jos ajattelee vaikka Blacklist-albumia, Metallica cover-albumia, missä on kaikenlaisia versioita, niin kauan kuin siellä on teksti ja laulumelodia, niin sen ympäri voi tehdä oikeastaan ihan mitä vaan, ja silloin se versio tunnistautuu alkuperäisbiisiksi. Mutta kun me otetaan teksti ja lauluesitys pois,
Ja tuli se kysymys, että mitkä on ne elementit tässä kappaleessa, jotka tunnistaa, kun me muutetaan tätä, niin se vielä tunnistautuu, että mistä biisistä on kysymys. Niin se on yllättävän haastava homma. Se oli mahtavaa tietenkin tässä levyssä, mitä ei voitu odottaa, kun alettiin työstämään näitä biisejä, että me saataisiin Metallicalta näin vahva kontribuutio tähän levyyn, mitä saatiin. Ja Rob Trujillo oli ensimmäinen, joka tähän tuli mukaan. Se johtui siitä, että kun The Four Horsemen-biisin sovitus oli aika varhaisia biisejä, mitä tähän levylle oli niin kuin aika selkeitä. Ja sitten siellä on merkittävä bassostemma ja siitä tunnen olla, että olisi tämä hienoa, että tässä olisi joku spessu juttu. Ja kysyttiin Robilta ja Robi oli innoissaan messissä ja se oli niin siistiä, kun Robi tuli studioon. Silloin oli mahdollisuus, kun me äänitettiin Los Angelesissa, niin silloin oli mahdollisuus tulla studioon paikan päälle nauhoittaa. Ja se oli mahtavaa. Mutta sitten mikä oli siistiä, oli sitten kun se kuuli toisesta vierailijasta One Beasista, niin Robi oli, että mä haluan soittaa siinäkin. Ja se tuolla oli vielä sitten erikseen meni studioon nauhoittaa bassot siihen, mutta mahtavaa. Tuntuu hienolta sillä lailla tietenkin, että me tehdään tämmöistä levyä rakkaudesta Metallican musiikkiin. Ja sitten itse Metallica suhtautuu siihen sillä lailla, että jopa osallistuu tekemiseen. Metallica on ollut meille aina niin kuin isovelibändi ja suuri kunnioitus heitä kohtaan, mutta ne on jostain syystä tykännyt selkeästi, mitä me ollaan myöskin tuotettu. Se on ollut aina äärimmäisen kannustavaa, palaute hyvää ja innostavaa. Ja tietenkin tämän levyn ehkä sitten tietynlainen helmi on siis, että onhan siis James Hetfieldkin mukana. Ja One-kappale on semmoinen, se on yksi mun ihan niin ehkä niin kuin kaikkien aikojen kappale. Ja vaikka Apot oli siitä jo yhden version tehnyt, mä oon aina ollut silleen kiehtoutunut kaikista maailman isoimmista eeppisistä jutuista, jotenka sitten tuli tarve, että mä tein sen elokuvatyylisen uuden version Oneen, mihin voi ympätä kaikki sinfoniaorkestereista, leffa-efekteihin ynnä muut. Ja siitä johtuen siihen kappaleeseen oli tarve, että se teksti, joka on upea sotilaan tarina, tulisi niin kuin leffa-narraattorin muodossa. Tämä on aika hauska, kun alun perin oli niin kuin silleen kelannut, että siinä voisi olla joku Liam Neeson tai Mads Mikkelsen, joku fantastinen hahmo, kertoisi sen storin. Mutta sitten Eikka on syömässä Hetfieldin kanssa. Me joka tapauksessa lähestyttiin tätä niin, että me joudutaan tai haluttiin kysyä heidän siunausta ikään kuin sille, että niiden mielestä on ok, että me tehdään tämä levy. Että meillä on nimenomaan ison veljen hyväksyntä. Eikka on syömässä Jamesin kanssa ja kertoo, että meillä on niinku tämä tämmöinen ja tämmöinen idea. Ja sitten Oneista me tehtäisiin semmoinen niinku megalomaalinen juttu ja sitten siihen tulisi kertoja. Ja James oli suurin piirtein, että no, miksi ette kysy häntä? Että eikö mä voi sitten tästä? Ja sitten siitä tuli, ja totta kai se nyt ei ole kovin ihmeellinen yllätys varmaan kellekään, että James Hetfield on meille bändinä aina ollut kenties se ultimate fiittaaja, vierailija, kenen kanssa me on vaan haaveiltu, että me voitaisiin joku päivä tehdä jotain, koska totta kai se on idoli ja uskomaton hahmo, niin kyllä toi nyt on, niin kuin, se on meille iso juttu ikinä. Mikä on upeaa, että James ei laula sitä, vaan se puhuu sen ne tekstit ja se jotenkin tulee todella karismaattisesti sieltä esiin ja luo semmoisen niin kuin todella vahvan tunnelman siihen biisiin. Se todellakin niin kuin kertoo sen sotilaan tarinan niin kuin hänen, Jamesin äänen. En usko, että olisi James lähtenyt, se oltaisiin pyydetty vaan laulamaan siihen, vaan siinä, että se oli, kaikki oli selkeästi erilainen kulma ja yksi niin kuin tosi merkittävä uskomaton vierailija on sitten tietenkin se, että Cliff Burton soittaa Call of Cthulhun bassoraidan postyymisti, mutta että me saatiin Burtonin alkuperäinen bassoraita ja lupa muokata sitä sillä, että se istuu meidän versioon, mikä on siis kanssa semmoinen, tässä on monta sellaista käsittämätöntä juttua, että ei pitäisi olla mahdollista, mutta ehkä syy, miksi nämä on myös onnistunut, että on se, että kun Larsin kanssa puhui näistä ideoista, niin Lars oli aina siitä, että hän dikkaa tästä, että aina tulee tällaisia out of the box juttuja, että mitkä oikeasti kiinnostavia, että ei ole semmoisia, ei ole niin kuin silleen, tai ei sanota, että siellä on aina se joku semmoinen substanssi siinä ideassa, että miksi haluttiin Call of Cthulhun bassoraita, niin mulle se on yksi tärkeimpiä biisejä ollut aina Metallican biiseistä, ja mä oon jotenkin aina ihailu sitä, että siellä on semmoinen kummallinen ääni
maisema siellä. Ja sitten mä en ole ikinä ymmärtänyt siitä muutama vuosi sitten vasta, että se on itse asiassa bassoraita, joka tekee siellä sellaisia tosi makeita juttuja. Siitä sitten tuli se idea, että vitsi kun saisi, että jos saisikin tämän alkuperäisen bassoraiden. Yhtäkkiä ne asiat tapahtuivat. Siinä oli moni hyviä sattumuksia, että kun mä olin Larsin kanssa puhunut siitä ensin, Lars on, että hän ei tiedä, kenet kaiket pitää kysyä lupaa, että Burtonin perhettä ja kuka omistaa mitäkin oikeuksia, että hän ei tiedä sitten mitään. Ja sitten vähän sen jälkeen mä olin Göteborgissa katsoa Metallicaa ja sitten olin yhdellä illallisella siellä ja siihen pöytään istuu naishenkilö, joka sitten paljastui siinä keskustelun myötä, että hän on sitten Burtonin perhettä ja rakasti ideaa ja sitten jotenkin se asiat vaan niin kuin tuli siihen, että en tiedä. Jotenkin joskus on sellaisia asioita, että pitää vaan kysyä, jos on crazy ideoita, mitkä tuntuvat, no ei kuitenkaan voi, ei kuitenkaan. Sitten voisi jättää kysymättä, mutta sitten me kysyttiin ja asiasta on, niin kuin, en tiedä, asioissa on ollut oikea fiilis selkeästi. Mutta sittenhän meillä on vielä lisäksi, meillä on niin kuin makea, kun meillä on Dave Lombardon messissä, joka on tietenkin Lombardon meidän Apokalyptikan ensimmäinen rumpali. Reflections-levyllä soitti, niin totta, siinä mielessä on niin mahtavaa, että Dave on messissä. Ja sitten on vielä, meillä on kolmaskin basisti tällä levyllä. Tai Trujillo, eli Rob Trujillo on poika. Ja tämä jotenkin Metallica-projekti, Apokalyptikan Metallica-projekti on todellakin pysynyt perheessä. Tuohon Burtoniin vielä lisään ehkä sitä, että se on totta kai Cliff Burton, hänen perintö metallimusiikille ja bassonsoitolle ja basson kehittämiselle on äärimmäinen. Ja se oli innovaattori jo aikoinaan ja niin valtavasti rakastettu hahmo yhä edelleen. Et se oli hengellinen kokemus saada kuulla hänen toi Call of Cthulhu bassoraita pelkästään sellaisena ja tietyllä tavalla ruveta kasaamaan sitä meidän sovitusta sen ympärillä. Ja mä muistan, miten ollaan kyyneleissä, kun sä soitat, aloitat nauhoittaa ja sä kuuntelet sitä tätä jo kauan menehtyneenä olleen suuruuden soittoa. Ja siinä on niinku semmoinen tunne, että nyt mä saan todella sen spiritin kanssa tässä musisoida. Niin siis ihan eihän näitä pysty niinku kuvailemaan, miten siisti ja harrasta tollainen on. Mikä on huikea, että Mika kuvastaa myöskin Burtonin niin muusikkona, niin että hän kutsui itseään Metallican soolobasistiksi. Ja ne on merkittävässä rooleissa. Itse asiassa Cliffin stemma Four Horsemenissa on niin solistinen, että siitä johtuen tuli se idea, että tässä pitäisi olla oikein joku basisti ja oikein basisti saatiin, kun Rob saatiin. Mutta että jo tässä on ollut niin kuin monta sellaista juttua, ja mikä on jollain tavalla makeinta, että vähän reilu vuosi silloin, kun me oltiin 2-3 kuukautta tehty ekoja sovituksia ja alkoi olla niin kuin se, niin yksikään näistä toteutuneista ideoista ei ollut vielä edes mielessä. Et ne kaikki syntyi sen prosessin myötä ja ehkä sitä kautta syntyi se hyvä flow, että asiat sitten tapahtuu. Mutta väkisinkin voi kyllä varmaan todeta sen, että se, että Metallica itse tolla tavalla halusi tulla mukaan ja osallistua tähän ja niin kuin antaa meille siinä mielessä semmoisen ison kunnianosoituksen, niin kyllä sen täytyy tarkoittaa, että jotain Apokalyptika on myös tehnyt oikein uran varrella, että me ollaan niin kuin päästy siihen pisteeseen, toteutettu asioita. Meillä on ennenkin ollut valtavia vierailijoita, uskomattomia tyyppejä, Till Lindemannista Corey Tayloreihin, ja se, että me ollaan aina vaan ehkä tehty sellaisia asioita, mitkä on meidän sydämelle tärkeitä, mitä me ollaan rakastettu ja jotenkin sellaisella ehkä puhtaalla, rehellisellä innolla. Ja mä luulen, että se on myös yksi syy, miksi me saadaan sitten ilmeisimmin arvostusta myöskin osaksemme niin kuin tuolta suunnasta. Ja eihän siitä voi olla muuta kuin suomipoika ihmeissä, että mitä kaikkea on päästy tekemään jo. Itse asiassa yksi siisteimpi Metallican juttui tähän liittyen oli Lars, kun Lars tietenkin pidettiin ovi auki, että Lars kanssa olisi siisti saada messiin, mutta Lars mietittyä sitä kieltäytyi ja se syy oli jotenkin niin siisti. Se sanoi, että jos Rob tulee, James tulee ja teillä on Cliff, niin jos mäkin tuun sinne, sit se on yhtäkkiä niin kuin Metallica. Sitten se on all about Metallica. Eikö se pitää olla apokalyptikaa? Fokuksen pitää olla Apokalyptikassa, ja me ei haluta sitä vielä teiltä pois sillä, että me ollaan liian paljon siinä mukana. Niin mun mielestä oli jotenkin siistein kommentti siinä mielessä.
Koska siis tällekään levylle ei mahtunut ihan kaikki, siellä on vielä erittäin hyviä, Metallicalla on varsin monta hyvää kappaletta, niin ehkä meidän pitää joskus vielä tehdä se Blaze Metallica 3 ja sitten pyydetään siihen Lars ja Kirk. Tämmöinen huhu, että Snowy Show olisi Apocalypse uusi rumpali, niin se ei pidä paikkaansa. Siis syy, mistä tämä on lähtenyt liikkeelle, oli se, että Snowy oli meidän props manager, kun me tehtiin Four Horsemen video, eli Snowy toi kaikki rummut ja koko treeniksen niin kuin dekoraatiot, ja sitten oli Snowy rumpujakkara, kun Snowy on video-ohjanneet Patrick Ylläuksen läheisiä ystäviä, niin Patrick halusi laittaa sen pienen tämmöisen kiitos fiitin siellä, mutta ei ole. Meillä on kiertueelle on värvätty uusi rumpali, ja treenit on lähtenyt jo käyntiin mainiosti, ja Helsingin jäähallissa sitten ekan kerran. Mutta me myöskin päätettiin, ja se tuntui oikealta ja voimakkaimmalta oikealta ratkaisulta, että me jatketaan vaan me kolme niin kuin virallisena apokalyptikana, koska sitten meidän historia menee, mä oon tuntenut nämä pojat 10-vuotiaasta asti, ja siinä on ihan semmoinen omanlainen veljeytensä tietenkin syntynyt, niin se tuntuu kaikista selkeimmältä, että me jatketaan tätä niin kuin vaan näin, ja jos me tarvitaan ja mitä ikinä tarvitaan liveen tai levyillä, niin sitten kutsutaan ja käytetään hyödykseen muiden ihmisten erikoisosaamista silloin, kun oma osaaminen loppuu. Mutta tässä tämä nyt on pyhä kolminaisuus. Me ollaan tunnettu Eika kanssa 34 vuotta. Sä olit 13 silloin, kun mä tutustuin suuhun. Ja sulla oli siilitukka. Niin, aika ylvetin kauan, joo. Kyllä. Niin, eli me tässä ollaan vielä. Se on siistiä.